Jymyn Martti Lamminmäki, todella lähelle pääsitte tänään, mutta se ei varmasti yhtään lohduta. Maalin parempi oli ollut tänään. Minkälainen matsi tänään nähtiin teidän näkökulmasta ja oliko siellä niitä asioita, niitä hyviä asioita, mitä voidaan ottaa vielä mukaan velhoja ja mahdollisia liigakarsintoja ajatellen? No aina on parantamisen varaa, että vähän nihkeästi lähti peli käyntiin, mutta pikkuhiljaa, että tiukka peli, mutta näin se tällä kertaa sitten maalierolla meni vastustajalle. Niin, tänään että missään nimessä nahkainen myynyt halvalla ja tuntuu, että oikeastaan isossa kuvassa niin peli oli teillä aika hyvin näpissä ja oikeastaan olitte hallitsevampi osapuoli. Näetkö itse samoin? No kyllä se pallollinen peli vähän paranee koko ajan kauden mittaan ja oltiin hyvin pallolla, mutta ehkä noin maalipaikat vielä, että niissä pitää olla vähän tehokkaampi, niin on sitten tärkeissä peleissä tehokas, niin kääntyy sitten meille. Niin, tänään nähtiin ehkä, että molemmat joukkueet ehkä ihan syystäkin ovat siellä sarjataulukon alemmalla osastolla, jos mietitään nimenomaan niitä ratkaisupaikkoja ja niitä tilanteita, joissa pitäisi nimenomaan tehdä se laadukas ratkaisu. Tänään oli todella paljon hyviä paikkoja, jotka oikeastaan kariutuivat juuri noihin viimeisiin heikkoihin ratkaisuihin. Joo, kyllä niin kuin molemmilla joukkoilla, että tällä kertaa niin kuin molemmissa päissä oli hyvät veskat ja otti kyllä hyviä koppeja. Molemmissa päissä vastustaja teki yhden enemmän ja mennään ensi viikolla reenaan maalintekoon, niin velhoja vasta ollaan sitten tehokkaampia. Niin, maalinteosta puheen oli sulle tänään kaksi kihautusta ja tuplasit samalla kauden maalimäärän. Sulla ei liikaa ole F-liigapelejä tältä kaudelta. Onko sulla sitten tuolta Suomisarjan puolelta, mailattomien puolelta pelejä vai missä sä oot pelannut? No vähän siellä sun täällä, että alkukausi meni tuolla Helsingin päässä M-tiimiin ja M-tiimin kanssa ja sitten tuli muutto tuonne Etelä-Pohjanmaalle, niin haettiin vähän tuolta maillattomista vauhtia ja sitten loppukausi täällä sitten, että kolme eri sarjaa, niin vähän kaikissa pelejä, niin sen takia vähän nämä pelikki on vähissä. No, teillä on kuitenkin aina mielenkiintoinen loppukausi, panosta riittää vielä, kun nuo liigakarsinnat on edessä, niin kuinka luottavaisin mielin, kun olet kuitenkin aika lailla tuoreena miehenä tai viimeisimpien joukossa hypännyt joukkueeseen mukaan, niin kuinka luottavaisin mielin itse lähestyt kuitenkin, kun tiedät M-tiiminkin aika hyvin, niin tiedät, minkälaisia ne Divarin kärkijoukkueet on, niin jos mietitään, että missä kantimissa Jymyn peli on tällä hetkellä, kun lähdetään sitten niitä Divarin kärkijoukkueita haastamaan. No toivottavasti ei mennä sinne Divariin vastustajaa vastaan pelaamaan. Että, kyllä niin kuin koko ajan nousujohteinen loppukausi on ollut ja koko ajan niin kuin parempaa peliä, että eiköhän me hoideta nämä viimeiset pelit kunnialla. Kiitoksia tästä ja ei muuta kuin oikein turvallista kotimatkaa Pohjanmaan suuntaan. Niin, OS-kapteeni Mikko Saarnio, tuli sieltä pieni hymy. Sarjapaikka on nyt varmistettu. Kuinka paljon helpottaa? No, saa vähän kevyemmin mieli lähteä tuohon ensi viikkoon, että pelaa yksi laadukas salibändiottelu vielä ensi viikonloppuna, mutta ei tarvitse katsella tuloksia pelin jälkeen eikä itsekään ottaa niin painensa tulokset. Saa vaan nauttia pelistä ja joukkojen kanssa olemista, niin vastaus on, että aika paljon helpottaa. Niin, tänään ei missään nimessä mikään kaunein ja kompaktein esitys ollut kummaltakaan joukkueelta, mutta näkyykö siinä just nimenomaan se, että tänään vaan sillä tuloksella on väliä? No joo, totta kai se, että jos pelaa hyvin, niin edesauttaa voittamista, mutta ei mua ainakaan kiinnosta, että oliko hyvä vai huono peli itseltä tai kentälliseltä tai joukkueelta, kun voitto tuli, että se oli pääasia tänne. Kuinka paljon sitten itse koit, että se nimenomaan se tavallaan tietyllä tavalla se pakkovoiton tai se ajatus siitä pakkovoitosta, niin tänään ehkä jyskytti pelaajien takaraivossa ja se ehkä näkyy sellaisena, että pallot hieman pomppii ja ne viimeiset ratkaisut tosin myöskin vastustajajoukkueella oli ehkä hieman heikkoja. No hyvin vaikea sanoa, että henkilökohtaisesti oli ainakin aika latautunut tuohon peliin alkuun. Ehkä se sitten vähän tasaantui peliin mittaan ja sillä tavalla neutraali oli se oma lataus ainakin ja varmaan myös joukkueella sitten peli edetessä, että ehkä niin kuin Jymyn pelityylikin on vähän sellainen niin kuin jotenkin pallottomana, että me joudutaan sillä tavalla aika aloitteellisia olemaan ja murtaan melko matalaa blokkeja, joskin he myös prässäsi tänään, että niin, ei ollut se ehkä meille kaikista helpoin vastustajamuoto tällä kaudella, että on pitää itse olla tosi aloitteellinen ja niin kuin niin, ohjata itse sitä peliä. Tietyllä tavalla tuo viimeinen viikko niin tulee olemaan varmasti sellainen
tietyllä tavalla mukava viikko teidän joukkueelle. TPS, todella laadukas jengi, joka totta kai haluaa vielä sen kakkosia runkosarjasta. Teillä puolestaan varmasti jo vähän pelataan tulevaan kauteen ja päästään myöskin jakamaan sellaisia näytön paikkoja ja oikeastaan sellaista rentoa tekemistä ensi TPS-ottelua ajatellen, niin minkälaisia katseita tai ajatuksia kapteenilla siintää mielessä. Totta kai tässä vasta edellinen peli on alta pois, mutta kuitenkin niin yksi peli vielä mahdollisuutta näyttää, että Ols kuuluu liikaa ja haluaa siellä myöskin menestyä jatkossa. Joo, ei siitä niin kuin, vaikka aika viime kierrokselle on mennyt niin kuin viime vuosina nämä, että on varmistusarjapaikka, niin montakohan vuotta tässä olisi varmaan 5-6 vuotta ainakin, että ei ole karsintaa pelata. Ei siitä enää epäselvyyttä, että kuuluuko meidän pelata liikaa vai ei. Se on vaan niin kuin pelaamisen ja toiminnan tasolla nostettava itsemme siihen seuraavaan. Niin kuin sitä seuraavia vaan tavoittelemaan oikeasti. Ja ensi viikolla niin varmasti tämä runko aika pitkälti jonkinnäköisillä muutoksilla tulee jatkaa ensi kaudellakin, niin saadaan hyviä yhteisiä kokemuksia vielä ensi viikolla ja tosiaan huippuvastustaja vastaan ottelupelaajan. Kiitoksia Mihu tästä ja onnittelut vielä 3 pisteestä ja sarjapaikan varmistamisesta. Kiitos.